Kokkolan Tiikerit Jiri Hänninen. Ottelu päättynyt. 5 erää joudutte tänään taistelemaan Valepaa vastaan. Mikä on ajatus, mikä ei tänään sitten lopulta sitä voittoa tuonut? No joo. Takki on tällä hetkellä tyhjä, mutta eiköhän tuo täyty sitten viikonlopulle. Ja Valepa puolusti hyvin ja saivat hyvin torjuntaa meidän eteen, että taisin itsekin uuden ennätyksen tehdä, että en ole ikinä vetänyt noin monta kertaa lippaa. Ja hyvin myös puolusti, että hyvin saivat palloa ilmaan ja laadukkaita passeja, niin kyllähän niistä sitten kelepaa vedellä. Et sillä osa-alueella ja syöttivät myös kovat. Hitusen oltiin kaikissa vähän jäljessä. Mutta hieno taistelu teiltä, että saitte vietyä sinne 5. erään asti, vaikka se oli aika raskas varmaan se 5. erä. Lopulta se meni aika helpostikin Valepalle, niin mitä hyviä asioita muuta kuin tuo taistelu ilme? No siis se, no mitä muuta kuin taistelu ilme? No sanoisin, että kyllä me toi, mitä hyvää niin jäi muutenkin käteen, niin just syöttö vastaanotteen se, että ei me periksi sanota, että tuo 5. erä oli vähän tommonen, vähän että se... Niin se lähti vähän huonosti. No sanotaanko näin. Se vähän lähti huonosti ja sitten se jatkui huonona, mutta ei se sitä pelin koko kuvaa näytä, että kyllä siinä niinku pelattiin ihan kunnollakin lentopalloa välissä. Että tommosia tulee välillä, sen takia tämä peli on niin hienoa, että tapahtuu asioita. Takki on tyhjä monestikin sulla pelien jälkeen. Kaikessa joudut antamaan jo paljon töitä. Minkälainen on fiilis lauantaina lisää? Mitä pitää tehdä ennen lauantaita vielä? Syö ja nukkua ja mennä eteenpäin. Aika hyvä. Siinä on ne kaikki 3 jo. Ei tässä hirveästi enää mitään ihmeellistä tarvitse reenata. Että ne tulee jo ihan takaraivosta nuo kaikki suoritukset. Että niitä on ihan turha käydä enää. Ruveta mitään kikkailemaan. Vähän katsotaan, että miten Valepa pelasi. Ja keskitytään sitten lauantaihin ja myös sunnuntaihin, kun pitkä viikonloppuhan tuossa on tulos. Minkälaisia ajatuksia muuten pääsitte välierään pelaamaan, niin oliko tässä jännitystä tänään? No ei oikeastaan. Että vähän se, sanotaanko, että jos yleisö olisi täällä joku 1000 henkeä, niin sitten saataisiin ehkä vähän tutista puntissa, mutta on tämä vähän erilaista, mutta totta kai onhan nämäkin isoja pelejä ja en ole itse ikinä välieriin asti päässyt, että puoliväliäriin on antanut kesälomalle joka kerta lähteä, niin nyt on kiva näissäkin peleissä pelata. Lupaatte vielä pari peliä lisää? No eiköhän tuo. Kiitos Iiri ja tsemppiä. Kiitoksia. Kiitos.